Mä teen tässä tämmöistä design-linnunpönttöä. Eli meillä on tämmöinen laatikko, mihin sitten tulee semmoinen kolo keskelle, mihin pitää tutkia sisälle, että saa tietää, että mitä se oikeastaan tarkoittaa tämä esine, että mikä se päämäärä on. Eli vähän niin kuin lintu menee sinne pönttöön, niin ihmisenkin pitää pikkasen perehtyä, että saa selville. Samalla tavalla kaupunginjohtajankin pitää kiivetä sinne pieneen koloon ja katsoa, että mitä siellä tapahtuu sisällä. No miten sinne kiivetään? Tämä pönttö on siis, tästä tulee noin 10 senttiä korkea, vähän korkeampi ehkä ja vähän leveämpi. Sitten tässä on kaarevat reunat ja aivan ihana tämä yläosa, koska tähän on jätetty kaarnaa näkymiin. Juu, tämä on tämmöistä tervaleppää ja tämä on tosiaan ihan sahalta suoraan tullut tämä jälki, että tätä ei millään tavalla viimeistelty. Ja reunoissa on sitten kaarna, mikä tuo lähemmäs sitä luonnollisuutta. Että kyllähän tässäkin olisi voinut höylätä kaiken, mutta sitten siinä menettää sen ulkonäön siitä luonnosta. Jäähän se kaarna ihan varmasti siihen lopulliseen versioonkin? Se jää takuu varmasti. Se on nyt jokainen ryhmäläinen on kyllä ihaillut tätä lopputulosta niin paljon, että tämä on meidän lopullinen päätös. No mitä muuta tähän nyt tulee? Miten tämän pöntön rakentaminen sitten jatkuu? Nyt on tosissaan 4 seinää ja tämmöinen kehikko pystyssä. No, tähän tulee sisälle semmoinen spiraalimainen porrastus alaspäin, joka sitten kuvastaa vähän sitä haasteen etenemistä, että siinä mennään askel kerrallaan, kunnes lopulta päästään siihen, että lintu pääsee sinne pönttöön. Ja tässä tapauksessa se on sitten tosiaan 1 000 000 lintua saisi pesintäpaikan Suomessa. Te todella kuvainnollisesti lähditte niin kuin miettimään tätä, että minkälainen se haastepönttö voisi olla. No se oli, meillä tuli heti ideana se, että tämä kumminkin on semmoinen symboloiva esine, että tämä kuvastaa tätä koko prosessia, mikä tulee kestämään hyvin pitkän ajan. Ja sitten me haluttiin, että se oikeasti tuntuu siltä, että tarttuu siihen haasteeseen eikä vaan tartu siihen esineeseen. Niinpä. Siis aivan mahtavasti ajateltu. Mutta nyt sitten seuraavaksi, mitä tässä nyt seuraavaksi pitää tehdä, että haastepönttö valmistuu? No seuraavaksi meidän pitäisi suunnitella sitten, että millainen se spiraalin rakenne tulee olemaan ja sitten vähän sitä, että mitä sieltä sisältä löytyy sitten, kun sinne kurkkaa. Että kyllä sen pitäisi pysyä jonkunnäköisenä mysteerinä se sisus ennen kuin sinne pistää silmänsä siihen viereen. Tässä on vieressä myös toinen pönttö valmistumassa, tai oikeastaan se ei ole tässä vieressä, vaan missä se on, Joona Tuomi? Eli se on vielä suunnitteluvaiheessa, eli koneella piirretään 3D-kuvaa siitä. Ja ideana olisi se, että saataisiin niin hyppyrimäki siihen päälle muotopuristamalla tehtyä. Eli pienoismalli hyppyrimäki. Ja sitten siinä olisi se linnun reikä siinä etulevyssä. Ja sitten siellä olisi puomit ja liput siellä päällä, ihan niin kuin oikeassa hyppyrimäessä. Että sellaisen ideaan me päädyttiin. Mutta tosiaan suunnitteluvaiheessa vielä, että pitää piirtää se kuva valmiiksi ja sitten lähteä tekemään prototyyppiä. Mitä arvelet, onko se valmis sitten, kun perjantaina pitäisi kaupunginjohtajan pistää haaste eteenpäin? Joo, kyllä me se tuosta rykästään kasaan sitten. Kyllä se saadaan sitten ryhmässä tehtyä. No, sehän on ihan pakko nähdä. Onko se mahdollista käydä katsomassa, että minkälainen hyppyrimäkilinnunpönttö on syntymässä?